No niin, TV-ilta, kamunkaa. Siis sulla on treffit. Epäkunnioittavaa. Aa, tervehdys, pikkukaveri. Herätyskamu on lenkkiaika. Mulla on isäntä ja se on Superman. Herrellä ollaan. Make 'em sing to this thing like a melody. Mun koira on paras. Mut ei ihan pärjää muiden eläinten kanssa. Toi näyttää tosi ällöltä. Miten niin ällö? Nuuhkiminen on koira elämä suurimpia iloja. Samoin kuin koko kropan nuoleminen. Ja mä nuolen itteni koko ajan. No se selittääkin hajun. Superman. Olen Lulu, ja sinun tulee polvistua edessäni, sinä sinkin. Oh, ootpa se melkoinen päivänsäni. Mitä tapahtuu? Sä oot haavoittumaton. Mun pitäis olla paljon enemmän kuolleiks, niin? Meillä kaikilla on supervoimia. En mä nähnyt mitään. Ootko sä kunnossa? Mun paras ystävä on pulassa, jos sun pitää auttaa. Tiedäthän sä, mitä koirista sanotaan. Älä syötä niille suklaata. Meidän rakkaus on ehdotonta. Mehän nyt ollaan vain eläinsuojan asukkeja. Mutta vahvempia kuin luulet. Me autetaan saamaan sun omistaja takaisin. Ei, levitä koirakilpi. Mikä on koirakilpi? Toistakää! Loistava kilpi. Taisi sattua ja kovasti. Miksei mulla taikavasaraa tai jotain? Superlemmikkien liita. Katos mitä täällä on. Pinku Bruce, louda! Ton on parempi olla lisenssilelu tai mä raivostun. Tulossa pian.